perkele! Tehdään lihasuikale, perunasipulisekoitus. Perunasipulisekoitus. Hintaa, euro 40 senttiä. Porsaan marinoitu suikale, miinus 30. Hintaa, 2 euroa. Kermaa, 59 senttiä kappale. 3 pötikkää riittää. Ja näillä mennään. Vuoka, pannu. Elikkä meillä on pannu täällä. Voita. Kaadetaan. Otetaan paistilasta. Paistellaan. Uuni päällä. 225 vuodetta. Vähän enemmän. 250 riittää. Tuohon voita. Noin. Pohjalle voi laittaa jo osan. Mausteina meillä on perunamauste. Paprika jauhettu. Ja chilimauste seos. Oman maan muu. Paprika jauhetta. Perunamauste. Levy kiinni. Pannu käteen. Noin. Kaikki siitä sinne. Pannu pois. Loput perunasipulit. Suotana. Kermat päälle. Se on siinä. Avataan uuni. Tämmönen kama uuni. Elvinpaperi hetkeksi aikaa päälle. Sitten 45 minuuttia. Aikaa meni noin tunti. Luukku auki. Ruoka valmis. Maistetaan. On hyvä. Se on morjens.